Ciao, meikäläinen ja tervetuloa tänne uuden Hunger Games-videon pariin. Pelaillaan täällä Hunger Gamesia MC Gamerissa. Ja joo, mappina toimii tällä kertaa Holiday Resortti. Ja Kitti on tietenkin ei mikään, koska tää on hyvä serveri tälle Kitteen. Mua pyrittiin pelaamaan tuolla... Mikä tää on? Mä en muista se serverin nimeä. Mindplexissä. Joo. Mua pyrittiin pelaamaan Mindplexissä taas jossain vaiheessa, ja mä ajattelin, että mä voin kaivaa. Että niinku, no just nyt en, kuten huomaatte, niin en pelaa Mindplexissä. Mut kyllä mä sinne jossain vaiheessa voin pelata, tai palata pelaamaan, jos ihmiset sitä tarpeeksi ehdottelee ja haluaa, että mä pelaan siellä vähän. Tästä tulee varmaan mun main serveri kumminkin nyt, että tää on aika kova servu meinaa. Ja sori, jos tossa alussa oli musta screeni hetki aikaa, koska mä laitoin full screen. Joo, siinä menee aina hetki, että se palautuu. Se kuva. Mut joo. Me ollaan tier 2 talolla jo. Onneksi me saatiin botskin päästä niin paljon nopeammin kuin muut ihmiset menemään. Mut joo, mä olin lataamassa uutta päkkiä yllättäen, niin sen takia vähän. Joo. Tää ei oo se uusi päkki, mä latasin Devstylen. Wahvin. Devstyle-päkin. Joku mä laitan tän pelin jälkeen päälle vasta toki, koska... No mä aloitin tällä päkillä, niin mä pelaan tällä päkillä. Mut hei, jos te haluatte ehdotella jotain aiheita, missä puhua näillä videoilla, niin mä toki otan niitä vastaan. Ja tietenkin haasteita. Haaste ois ihan jees. Esimerkiksi joku... Niinku... En mä tiedä. No Jump Challenge. Tyylillä tämä. Ei mitään himovaikeet, koska mä en kumminkaan osaa pelata täällä vielä kunnolla, mutta... Joo, I'm getting there. Mut joka tapauksessa me tarvittais pikkuhiljaa toi Rodi. Meillä on kyllä hieno miekkokin jo. Me tarvitaan Rodia. Rodi. Come on. Rodi ja Bobby. No, Bobby. Ees pitänyt sanoa Bobby, ees pitänyt sanoa Rodi, niin mä oon saanut pelkän Rodi. Muhaha. Mutta nyt tämä serveri on ilkeä minulla. Nyf. Ei kun nyh. Mikä, en tiedä, ihan. Olen vain hiljaa. Mä saan kohteettua chestplatein ite. Ai jää. 4 R9. Miks mä otin ton mukaan? Mä en tiedä. Ai jää. Mut joo. Hyvää joulua, vaikka se meni jo. Mut hyvää uutta vuotta, ihmiset. Mitäs on suunnitelmissa? Meikäläinen ajatteli mennä katsomaan muutama eri ilotulistusta parillakin paikkakunnalla ja sit vaan chillailla ihmisten kanssa ja olla vaan. Ei mitään kummempia suunnitelmia loppujen lopuksi. Ei mitään kummempia. Täällä ei chestä olla. Tyhmä paikka. Mä voisin todellakin haluta Flint and Steelin ja tuon, mikä tää on, Rodin, koska mä kuolin ilman niitä kohta. Ja sit sen Iron Chestplatein säkin osaa kova. Kyllä mä ilman Rodia ja Flint and Steelia pärjää vielä hetki. Menen tänne katsoa, mitä täällä on. Olisiko täällä tyyppejä? Siellä näkyy itse asiassa niitäkin. Lol. Se on tässä alemmassa kerroksessa. No vitsi, siellä oli kaikkea hyvää tavaraa, mutta ei mitään mitä mä tarttisin. Mä en osaa mennä tonne. Oho. Tois on sattu vähän. Okei. Pitää vetää Katnikset. Pitää kerätä kaikki arvot. Koska tää varmaan aikoo juosta. Pitkään. Mene tälle puolelle takas. Okei, se ampuu arvoin niin pitkälle, että mä saan sitä. Yes.
Ja just tarpeeksi ironeita. Yes, ja Flint and Steel ja toi inkelä. Ja kaplei paljon, yes. Mut hei, meillä on nyt just oikea määrä tulla ironeita. Mennään tekemään meille iron chestplate. Mä en tiedä mikä tässä mopis on, mut mä yleensä onnistaa tässä mopis aika paljon. Mut joo. Mä mietin, että mistäköhän mapista mä tein viimeksi videon. Mut se oli par 72. Ei tää. Joten hyvä. Kaikki hyvin. Mä en ehkä vaihekaan tätä päkkiä. Mä tykkään tästä päkkistä, koska mä oon voittanut kohta 2 peliä putkea varmaan täällä. En sit tiedä voitanko tätä, mutta ainakin tää menee hyvin. Ja kyllä se johtuu päkistä, jos mä oon huono. Just so you know. Mä en oo huono minkään muun kuin päkin takia. Nois. Nyt on paljon tauraa. Mitä mä oikeastaan voisin enää saada? 3 timanttia. Mut sekään ei oo mikään erityisen mahdollinen. Mä epäilen, että täällä on ainakin yksi tiimi. Ja mä en oikein haluis tiimipaitteja tähän peliin. Kai se on sitten otettava. Kaikki fightit vastaan mitä tulee. Ei tuu tylsä video. Mut aika pahasti pöydäsin se äskeisen tyypin kyllä. Oho! Se oli lähellä. Se oli ihan jäätävän lähellä. Nice. Miks mä sain yhden pointin tosta vaan? Mä tein aika paljon damagea kyllä. Mitäs noin ylimääräistä ruot pois, mä en tarvii noin paljon ruokaa. Keksit of course pois. Meillä on 2 timanttia. Tarvitsee taas höyheniä me saadaan tota arrovet lisää. Mulla on kyllä 34 arrovia, joita mä en ehkä tarvii. Sitä ei ollut otettu. Mitä? Noi. Mennäs tänne suuntaan vaikka. Fightasin täällä just hetki sitten. Ei tonne päin. Tänne päälle, että siellä on kauheasti tyyppejä. Ne vois olla täällä kaikki. 2 tyyppiä vielä, niin sit alkaa deathmatchi. Deathmatchi. Kyllä. Tuota kai ei ollut otettu. Oikein. Itseasiassa voi ottaa sen. Saa sit muutaman kullan. Me saadaan kohta lisää noita golden appleja tehtyä. Joo nyt. Okei, 3. Kun se näyttää 8:lta tavallaan. Niin sit se tavallaan näyttää myös 3:lta. Joten I was not sure. Yes. Mä epäilen, että täällä on jo käyty. Se katsotaan niin niinku selvä tier 2. Ja ihmisten pitäisi tietää, että jos se kukaan ei käynyt, niin aika nubee. Okei. Mä en tiedä, oliko se tier 2. Se on mun mielestä joskus ollut ainakin. Mennään tänne päin ja katsotaan mitä elämä vastaan tuo. Vähän tylsää nyt, kun ei oikein näy ketään tyyppejä. Eiköhän me nyt kohta löydetä. Toivottavasti. Tossa on chesti. Se on otettu. No, mennään nyt tonne, kun kummiskaan mitään muuta kattakemista on. Joo. Nää fightit menee aika tiukoille kummiskin, mutta en mä silleen niinku kauheesti hävittää. Ottaen huomioon mun statsit. 108 KDR 099. Elikkä mä oon kohta saanut enemmän tappoja kuin kuolemia. I'm almost there. Mä löysin tyypin. Kannattiin tulla käymään täällä. Vitsi, jos se vielä lentää tuolta alas, niin se olisi ihan jees. Tuli kyllä ilkeästi sanottu, mutta onko sillä mitään väliä?
kunhan mä saan tappoja. Mihin se meni? Siellä sä liikkuu edelleen. Sinä olet minun. X-Anke. Se on mun katsoja. Sen verran mä tiiän sit. Se on mun katsoja. Nice. Käydään tappaa sen. Kokeillaan jos tää onnistuis, et jos se suostuis 1v1, jos se pääsee videolle. No höh, ihan tyhmää. Okei, mä tiedän mistä se on. Toivottavasti se nyt hidastaa ja vastaa. Yes. Tää peli on mennyt tosi hyvin. Tosi hyvin. Laittakohan se mulle jotain messagei. Hei, mä sain kapleihin tarvikkeet. Noin. Toivon, että tää lohduttaa sitä vähän. Koska toi oli aika ilkeästi tehty. Mä en oikein antanut sille mitään mahdollisuuksia. Hetken päästä pitäisi tulla jopa midin chest refilli. Toivottavasti ihmisiä kuolee ennen sitä. Toivottavasti ei ole kolmen tiimi. Jos ne on, niin mua rupeaa vähän itkettää. Ne on varmaan kaikki midissä, jos ne on. Mä halusin käydä sieltäkin arroja. Okei, ehkä mä en tarvii arroveita. Ehkä mä en tarvii arroveita, mutta mä voisin sen kaplen ottaa, että jos mä pääsisin sen tekemään, niin se olisi aika kova. Mä oon tosi stacked. Miten kukaan ei oo midissäkään? Missä tyypit on? Missä nää nykynuorat hengaa? Jossain liikutti. Sponsorit refilas chestit. Tää on kaikki, mitä voidaan tarvita. Tai mitä kukaan voi tarvita. Itsellemme. Paljon kaikkea tavaraa. Noin. Stäkki arroveita kaikkeen. Jos mä kuolen tähän, niin mä vaan nauran itselleni. Mut miten tää peli voi kestää näin kauan? Missä nää tyypit on? Kirjoitan tuohon, että mid. Lol. Toisko joku niinku langeta tohon mun jeggu? Mä haluun, et yksi tyyppi kuolee. Ja mä tavallaan toivon, että näis joku kolmen tiimin, niin saadaan vähän jännitys tähän loppuun. Voisko nytte?
Mä en haluaisi ottaa tätä koko aikaa. Tätä varttia vielä. Taisi aika pitkä Hunger Games-jakso. Täällä on kaikilla noin pitkä nimi, mä epäilen, että on oikeassa kuin tiimi. Harmi, kun täältä asti ei näe noin pitkällä. Katsotaan, josta tulee ottaa. Voisiko nyt nää tyypit löytyy? Missä ne on? Ärsyttää. Kai mä sitten piru vielä ootan sen vartin. No niin, tyyppi. Yes. Yes. En mä sitä kuinka jästää on, kun mä kuolen näillä, mut. Ainakin mä löysin tyyppejä. Ne ei oikein voi tappaa mua, kun mä annen syvällä vedellä. Oi oi. Vitsi, et voi olla niinku noobeja. Ei siinä niin minäkin oo. Mulla on 49 arvia. Ja mä en pärjää tiimille. Onks se midis nyt? Ne on nopeita. Mä en tiedä siis mitä mä kikkailisin, mä olisin voinut crit hittaa sen niinku heti. Okei, syödään kaple. Nää on kolmen tiimi. Come on. Vitsi, mä en tiedä ketä. Ketä? Yes, mä sain syötä kaplen. Okei, mä en syö tuota viimeistä. Huhhuh, se oli ihan pirun lähellä. Se oli niin kuin niin lähellä just. Huhhuh. Oi vitsi, sydän hakkaa niin kovaa. Sydän hakkaa niin kovaa. Mä niinku fukuppasin tota niinku kerta toisensa jälkeen tota fightia. Mä en tiedä miten voi olla noin huono. Ai ai. No mut, onneksi oli arroveita. Mä olisin muuta aika kuollu ollu. Niinku siis, siinä vaiheessa kun me oltiin siellä veden äärellä, mä en edes tajunnut, että me lyödään selkää. Mä oon silleen, mitä? Yhtäkkiä vaan lensin sinne veteen. Mä laitan sille GG, koska mä tiedän, että mä voitan. Se on se kultakaman, eiks joo? Ei ookaan. Jamaan tulessa. Tavallaan toivoin, että toi olisi ollut se kultakamane.
Tätä peliä mä en enää kyllä häviä. Se on niinku ihan soitti. Yes, GG! Kiitos kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit yhtään, heittäkää tykkäystä. Ja tilatkaa kanavassa niin, että oo vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa tylsässä videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao. Oh.